Joo, kiitoksia ja tervehdys vaan minunkin puolesta. Tämä meidän tulevaisuusmatka perustuu 95-prosenttisesti niin historiaan, mutta siihenkin syy löytyy kohta. Eli millä eväällä Pohjois-Pohjanmaan matkaa vuoteen 2040? Ne teistä, jotka tuntee Pohjois-Pohjanmaan, niin voivat nähdä sen tällä tavalla. Eli perinteinen, kylmä, kaukana, vanha. Näin, nytten. Mä oon suurimman osan näistä kuvista ottanut itse, että mulla on copyright näin. Eli Pohjois-Pohjanmaahan nähdään tämmöisenä alueena Suomessa. Ja nämä on ihan totta, ei siinä ole mitään pahaa. Siitä on olemassa myös toisenlainen Pohjois-Pohjanmaa. Teknologisia ongelmia. Eli Pohjois-Pohjanmaa panostaa noin 1 miljardi euroa T&K-toimintaan vuodessa. Se on suhteellisen paljon. Huippuvuosista ollaan valitettavasti tultu alaspäin, mutta ehkä se sieltä vielä nousee ja nouseekin. Päivittäin 2,6 miljardia ihmistä käyttää Oulussa kehittyä teknologiaa. Se voi olla vähän enemmänkin, 100 miljoonaa sinne tänne, eihän se ole niin hirveän tarkka. Me ollaan ainut maakunta, jossa keski-ikä on 40 vuotta tässä ikääntyvässä Suomessa. Sekin on voimavara. No sitten, olemme suurin maidontuottajamaakunta ja suurin tilakoko. ICT-puolella Suomen Akatemia on rahoittanut Oulun yliopistolle 6G Genesis-lippulaivaohjelma, jonka kokonaisvolyymia ajatellaan, että se olisi noin 250 miljoonaa euroa. Mennään pikkusen taaksepäin. Eli Suomihan on pärjännyt erittäin hyvin ICT:n rakentamisen käyttöönotossa. Ja 2015 meidät on arvioitu kakkoseksi. Tässä on kuitenkin kaikkein tärkeintä, että Ruotsi on meidän takana. Mutta ennen tätä ja tämän jälkeen on ollut erittäin suurta turbulenssia, niin kuin tänään tuossa lentokoneessa. Eli meidän olisi pitänyt huomata 2007-2008, että jotain todella isoa on tapahtumassa. Ja me huomattiin se aika voimakkaasti tuolla Pohjois-Pohjanmaalla. Mitä mieltä olette tuosta ICT-klusterin liikevaihdosta 2007-2008? Kehityksestä 2007-2008, niin tässä voisi jo ajatella, että jotain alkaa pikkuhiljaa tapahtua. Että niin tämä ei voi tällä tavalla jatkua ja työpaikkoja varmaankin alkaa pikkuhiljaa hävitä. No, rakennemuutos alkoi olemaan käsillä ja huomattiin, että niin tässä on ihan oikeasti iso ongelma. Asiaan tartuttiin ja tehtiin suunnitelma rahoitusta rakennemuutoksen hallintaan, tuki uusille avauksille, vanhaa ei ole paluuta, maakunnallinen yhteistyö. Tässä täytyy sanoa, että valtio tuli myös hyvin mukaan, esimerkiksi Hilla-ohjelman kautta. Luovan talouden klusteri lähti nousemaan erittäin voimakkaasti ja tällä hetkellä siinä on yli 6000 työntekijää. Eli tämä ei ole pelkkää kukkopillin tekoa, vaan siinä on myös pelipuolta, mediapuolta ja ohjelmistoala. No nyt mennään siihen tulevaisuusosioon. Eli Pohjois-Pohjanmaa 2040 minimetropoli ja elävän maaseudun toimiva liitto. ICT on edelleenkin vahva. Luova talous jatkaa kasvuaan. ICT ja hyvinvointi on yhdistetty. Matkailu kasvaa, palvelut tukee sitä, maatalous, nuoret ja laajakaista. Me monta kertaa unohdetaan aina tämä laajakaista ja infra, jossa me asutaan. Kyllä se on edelleenkin tärkeää, vaikka asiat digitalisoitu. Ja tuossa voidaan nähdä, että kasvua on, koska rakentaminenkin on hyvässä vedossa. Keräämme signaaleja tutkajärjestelmän kautta ja niitä signaaleja, joita siinä on asennettu ja tallennettu, on luettu yli 100 000 kertaa. Eli minulla on 24 sekuntia aikaa. Tässä nähdään, että Pohjois-Pohjanmaalla tulevaisuus on kirkas. Siellä näkyy
jäänmurtaja ja Allassiipuuli, joka ensi vuonna valmistuu. Kiitos.